Täällä on sentään niitä möllejä jossain. Ottakaa köydet, ottakaa köydet. Miten näillä köysillä voi tehdä? Erittää itsensä. Tunnistaudu! Tunnus sanaa. Eikö tässä pitänyt mennä tyyli hissillä ylös tai jotain? Joo, joo, piti se hissikohti löytää joka. Viimeks Murge Bruteforossa se hissi. Mä en tekemään se uudestaan. Ah, tossa on joku, mikä näyttää vähän pelottavalta. Niin näyttää. Se ei spatti. Hei, mä saan hissi auki. Hissi Bruteforsettu. Ah, mä just löysin fucking sen jutun, miten katsotaan se tehdään. Joo, ei midistä. Ei siinä ollut kuin 4x4x4x4 vaihtoehtoa. Painakaa joku hisin nappia, hei. No, en yletä. Vitun läski, menkää nyt vittu sinne. Helvetti! Huol menee vitusti noita, joita ei varmasti ole meidän kovereja. Huol meni kovemmin. Ei. Oottakaa tyyli vaan juosta. Oh my god, mun takaa oli semmonen! Juosta ja tonne. Mä näin tilanteen, mitä tuolla tapahtuu. Kuka on täällä munkaan huoneessa nysväämässä? Oi, kato kato! Jos sä oot viimeinen elossa, sun on pakko mennä. Niin Murge tuli. Avas oven ja kuvaali. Hienomma toki ne haaste. Sä et tuu saamaan mitään aikaa, jos sä et lähde sieltä. Mä en halu kuolla vittu. Mitä hyötyä tässä pitu patkin näyttämisestä, onko ne vittu kuitenkin syökkää vaan heti? Kyllä voi tunnistaa, kato toiset pelaajat. No niin, mutta siinä vaiheessa kun sä sanoit, että näytä patkin, niin tuo vittu joka nyt päälle. Noniin, vittu. Mitä helvettiä mä teen? Tää gross samantia. Jos mä näytän sulle padkeen, lähdekö se pois? Lähti pois, mä näytin sille padkeen. Vittu, tuolla on kyllä paljon ruumiin osin. Kattakai, mitä se kieli suotittaa tollasena. Olisiko padkeen näyttää? Paitsi mut mulla oli se avain, niin mitäs sit? Eikö avaimet sä osaisit? On jaettu jo. Okei. Okay. Mä tiedän, jos niitä on useampia, niitä avaimen reikiä. Aa, näkyy. Meiltä puuttuu vielä yksi. Niin, sitten etsimään. Otat Almond Waters. Liisa, olisiko täällä? Aa, sä tarvit vielä kaksi avainta. Siinä on sun asema. Ei, no niin hyvä. Mutta sä tarvit vielä yhden vissiin. Tossa on. Tossa on. No, mutta katso, tämä vitun se ovi. Ovi sun takana. 180 astetta. Siinä. Olisi kyllä hienoa, jos heti kun avaat oven, niin sinä eessä olisi yksi. Voi saatana, et sä vittu vois sanoa noin. Mamma mia. Joku päästi pauko. Nyt on kaksi. Postiluukosta kuuluu, on niin kovin kylmä. Okei, mä kurkkaan. Okei, tuo menee yksi. No, mene nyt vittuun siitä kämppäämästä. Tätänä ovi peelo. Ja sit lähetään swingity smoothie vekeen tosta vaan. Oho, siinä on ohonella kävellä se. Avain. Jees, ei tarvi kauhean kauas mennä.
Nyt varoitetaan kuolessa. Ei saatana, älä vittu käynyt tähän suuntaan. Ne ovet on hirveen väkivaltaisia. Oh. Siitä vaan sukellat sinne huoneeseen. Niin. Poimin lamppu maasta ennen kuin meet. Älä nyt vittu sanoa, että tossa on joku saatana time check. Jep. No niin, hyvä. Oh. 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 Oh